Minkälaisen vinkin sä antaisit näille HJK Cupissa pelaaville, tuleville huippufutajille? No sanotaan näin, että varmaan niin kuin tämä on loistava paikka, missä pystyy haastamaan itsensä ja vähän vertaa itsensä omia taitoja muihin, joten ei mitään muuta kuin menkää all in jokaiseen peliin ja jokaiseen tilanteeseen, niin mä uskon siihen, että se kantaa hedelmää sitten tulevaisuudessa. Minkälaisia terveisiä pelaajille HJK Cupissa? Terveisiä, no nauttikaa, koska fudiksesta pitää nauttia, ei saa liian, pitää ottaa tosissaan, mutta ei saa vetää liian hampaat irveellä, säilyttäkää rentous ja tietenkin se tavoitteelkaa aina voittoa.